Implanttileikkaus sinällään on hyvin yksinkertainen pikkukirurginen toimenpide silloin, kun puhutaan yhdestä hampaasta. Sitä joskus laajuudeltaan verrataan hampaan poistoon, mutta kun suuressa osassa tapauksia niin hampaan poistot ei ole niin hirveän positiivisia tapahtumia kaiken kaikkiaan, ja sitten vielä saattaa joskus sattuakin, niin mä en käytä sitä vertausta, eli se on helpompi toimenpide huomattavasti kuin hampaan poisto. Jo senkin vuoksi, että kun implantti asennetaan paikoilleen, niin se tulee laittaa sinne sillä tavalla, että leukaluu ei edes tajua, että se on käyty. Eli paikallispuudutuksessa aukaistaan pikkusen aluetta, porataan sinne leukaluuhun implantille tila ja sitten laitetaan tuo titaaninen ruuvi sinne paikoilleen muutama ommel ja tämän jälkeen se implantti saa sitten luutua sinne kiinni muutama kuukauden. Ja sen jälkeen kun se implantti on luutunut sinne kiinni, niin se on äärimmäisen tukevasti kiinni siellä leukaluussa. Ja sitä voi hyvin käyttää minkä hyvänsä rakennelman rakentamiseen, mikä siihen sitten tarvitsee tehdä, yksi tai useampia hampaita. Tämä implanttileikkaus sinällään, silloin kun on tämmöisestä isommasta rakenteesta, koko leukaa koskevasta rakenteesta kysymys, niin silloin meillä tehdään se normaalisti aina sedaatiossa, eli meille tulee anestesialääkäri, joka antaa vähän tippaa Suomeen, niin se on mukava ja rento kokemus. Sen lisäksi käytetään myös paikallispuudutusta. Emme tee sitä täysnukutuksessa, vaan nimenomaan tässä sedaatiossa. Ja asiakkaat on kyllä kiitellyt sitä, että se on mukava, ja kun se on sen paikallispuudutuksen takia kivuton, niin sitten nämä aineet, joita käytetään siihen sedaatioon, niin ne on niin lyhytvaikutteisia, että siinä sitten käytännössä kun toimenpide on lopetettu, niin sitten pääsee jo lähtemään kotiin. No miten tämmöinen leikkaus sitten etenee, niin se paikallispuudutuksen jälkeen avataan limakalvoa sen verran, että saadaan se luinen harjanne sieltä esiin. Ja sen jälkeen, kun se luinen harjanne on sieltä saatu esiin, se tasoitetaan. Ja sitten sinne merkitään nämä paikat, joihin nämä implantit laitetaan. Ja näiden implanttien paikka määräytyy sitten sen päälle tulevan rakenteen mukaan ja myös sen mukaan, että missä ja miten meillä on siellä luuta käytettävissä. Että mihinkä me voidaan siellä niitä implantteja laittaa. Hyvin usein näiden implanttien yhteydessä puhutaan hermovaurioista ja kuinka vaarallista se on, niin ne käytännössä on niin kuin lähestulkoon utopistisia tilanteita, semmoisia pääsisi tulemaan, jos nämä ratkaisut niin tutkitaan etukäteen tarkkaan ja tehdään riittävän määrä röntgentutkimuksia, jotta tiedetään, missä ne hermot sitten kulkee. Ja sehän on tuo alaleukaa hermottava hermo täällä sivualueella, joka sitten niin on yleensä se, josta puhutaan niiden hermovaurioiden yhteydessä, mutta se on toisaalta siinä mielessä mukava hermo, että sen paikka on helppo määrittää röntgenkuvauksella ja näin ollen sitä on sitten myös erittäin helppo välttää siihen törmäämistä. Eikä suinkaan ole millään tavoin tarpeellista tänä päivänä käyttää niin pitkiä implantaatteja, että ne sitten sinne hermoon asti ulottuisivat, että se on tavallaan semmoinen turha pelko, mutta siitä jonkun verran kuitenkin varsinkin tuolla netissä puhutaan, koska siitä lähestulkoon kaikki asiakkaat niin mainitsee, että ne hermovauriot, että onko semmoisia mahdollista tulla. Ei niitä silloin ole mahdollista tulla, kun suunnitellaan nämä työt etukäteen hyvin